Sitä mun mielessä, niin kuin tähän on aloituksessa, niin, niin sä sanoit, että... Joo, niin, joo, niin ainakin tuossa on niin tilastoissa. Eli tosi mukava nähdä. Joo, seurataan Luosmaata sitten. Ja siellä herrat on rivissä ja otetaan kuva. Siellä on valmiin näköistä kaveria aloittamaan peli. Ja viimeksi kun tässä oltiin, oliko se Nokian matsi, kun Korihailla meni kakkoset todella huonosti, ja ei ne kolmosetkaan hyvin mennyt. Joo, niin, ja tota, se on näissä, kun häviöitä on monta alla, niin muutama ohiheitto tulee, niin se on semmoinen lumipalloefekti, ja sitten se alkaa menee huonosti ja päät taittumaan, niin tota... Sille. Ja Van otti siitä aloituksen Korihaille. Holloway pyörittää Herbertille ja Johnson lähtee hyökkäämään. Ja sitten Holloway vetää kolmosta eturautaan, mutta Markus Van ottaa hyökkäyslevarin. Ja vähän kompastelee siellä. Sen verran katsoin tuota matsia, kun Korihait pelasi tuolla Lapualla viimeksi ja haki kovasti kolmosia siinä lopussa, että olisi päässyt Lapua rinnalle, niin Miksulle annettiin aika paljon vastuuta sen kolmosen heitossa siinä. Joo, lopussa. Miksu pelasi tosi hyvin muutenkin, että No nyt katsotaan Van vastaan Luosmaan, mutta sieltä tuli pitkä kaveri Buckles, joka vei pallon ja nyt Herbert puolustaa häntä sitten sivun Appelbylle ja Holloway Appelbyltä vastassa. Ja nyt jäi se Luosmaan sinne aivan yksinään Korihaille ja Hessun mielenkiinnon kohde. Kyllä. Teki kouvoja ja ekat pisteet. Vähän voimakkaan näköinen nuori herra. Että Mitäs? Van otti tommosen vähän, tiedä millainen heitto toi mahtoi olla, mutta Luosmaan puolusti hyvin. Joku olisi saattanut muuten puhaltaa tosta. Kyllä. Nyt Miksu. Oi, hyvin. Kyllä, Jalosen hyvä syöttö ja näitä on nyt täällä Uusikaupunki 400 areenalla nähty, näitä nopeita layuppeja on pistetty muuten ihan rutosti ohi. Joo, kyllä, mutta tossa nätisti juosti kenttää ylöspäin. Fletcher, ja siellä on, no et sä turha odotella tuota Luosmaata nyt. Mutta hienosti on pojat, kyllä Kafi on kaksi kertaa löytänyt ihan vapaana. Joo. Siinä oli, Miksu oli vielä blokkaamassa eka heittoa. Ja joo. Toinen. Ja sitten Johnson Vanille. Van koittaa vähän kauempaa ja se menee sisään. Hyvän näköinen heitto. Markuksella on mun mielestä todella ihan tehokas toi pieni hypäri tosta 3-4 metristä. Ja kannattaisi enemmänkin ehkä käyttää aina välillä. Joo, viime matsissa sitä tuolla, se Lapun matsissa, siinä sitä vähän näkyi. Kofi peippailee siellä ja... Ei ole kauheasti heitelty vielä ohi. Ei. Manu pisti sen 1-3. Ei. Ohi. Herbert. Johnson lähtee. Bucklesia vastaan pysähtyy ja kakkonen hieman ohi. Ja nyt oli jo. Vähän näytti askeleilta jo tänne. Joo. Fletcherin heitto. Ja Luosmaa menee vaihtoon ja Korihaissakin piipahtanut Andersen kentälle. Kyllä, se oli nopea vaihto. 2,5 minuuttia ehti olla kentällä. Teki kuitenkin 4 pinnaa. Joo, joku olisi saattanut pitää hiukan kauemminkin kentällä. No joku olisi, mutta ehköhän valmentaja tietää. Kyllä, valmentaja tietää. Se on selvä peli. Jalonen pallon kanssa ja syöttää varmaan Vänille vielä. Noin. Jaha. Ja virhe nähtiin. Katsotaan, mitä Eskola näytti. Andersenin taisi olla, kyllä. 11. Se on Andersenille joka virhe. Eikö silloin kun Markus Van tuli kolmisen vuotta sitten uuteen kaupunkiin, niin vaparit oli mun mielestä aika hukassa hänet silloin aluksi. Sen jälkeen tuli tämä hiukan omintakeinen heittotyyli. Kyllä. Jaha.
Ja Siivonen näki, että Kouvon pelaaja oli tossua viivalla tai koko jalkaakin. Ja vielä Markus Vänille yksi yritys. Noin. Ja tilanne on tasan 6. Siellä on nyt Jalonen ja Fletcher vastakkain täällä kulmassa. Appleby lähtee ja syöttää sinne pitkälle kaverille ja Fakus vetää kolmosen pussiin. Nyt lähtee Johnson, mutta häntä rikottiin. Kafille toinen virhe. Ja Tuomas Hirvonen. Onko Tuomas Hirvonen tulevaisuuden suomalainen pelintekijä? Kyllä, toivottavasti. Ja on ainakin viime vuodesta petrannut. Ehkä ei niin hyvä heittämään, mutta vauhtia ja peliäly löytyy todella paljon. Niin viime kesän EM-kisoissa, nuorten EM-kisoissa katteli jo, että on pelisilmä kohdalla. No niin. Pelisilmä kohdalla ja mä tykkään kyllä Hirvosen pelistä muutenkin. Sitten katsotaan, miten Hirvonen pyörittää. No niin, hetihän se otti menetyksen siihen, no kun niin. Mä sanoin. No niin. No ei se vielä, sulla oli ihan hyvät prosentit vielä, kun se Luosmaa pelasi niin. Hyvin toi alun. Kyllä. Johnson lähtee hyökkäys ottaa Hollowaylle. Ja nyt Holloway kolmonen. Pussiin ja korjaat johtaa pisteellä. Pieni syöttöharautus, niin sai yhden puolustajan pois edestä ja vapaa kolmonen sisään. Kofi Hirvonen. Ja Kofille ihan syöttää Andersenille sinne. Onpas yksinkertaista ja kaunista korista. No ja kyllä. Joku Herbertin Miksun taitaa saada siitä niin kuin pientä noottia Nikulalta. Joo. Holloway Jaloselle. Jalonen takas Hollowaylle. Markus Van kaukana korilta ja sitten pääsee Fletcher siihen. 18 Fletcher. Sekuntia käytetty hyökkäysaikaa ja vielä on oikein mitään tapahtunutkaan. Että on noin. Ja Osku Heinonen tuli kentälle ja Fletcher lähti vaihtoon. Appleby tuli takaisin. Holloway pistää Appleby'n ilmaan ja sen jälkeen pallon pussiin. 12-11 tilanne korjaille. Ja nyt taas on Andersen menossa. Buckles kaukana korilta ja Hirvonen kolmosta. Ja vähän niin kuin sanoit, että ei niin heittäjänä tunnettu kaveri. Osaa heittää kyllä, ei siitä ole kyse, mutta prosentit on ainakin tällä vuodella 25% kolmoset. Niin. Okei. Vähän se oli peliselvä. Tosta tuomittiin korjaa. Sitten vaihtaa korjaa kolme kerralla. Panu Peltokangas, Veskulainen ja Erik McAllister kentälle. Ja Losma tulee sieltä takas. Joko Osku Heinonen, oliks äsken kentällä vai tuliks nyt? Se taisi puolustaa, tuossa yhden puolustuksen ehti puolustaa. Tampereen ajolta muistelin, että Osku Heinosella aika herkkä toi kolmos käsi. Kyllä, ja tarkka kuin mikäkin. Älä anna heittää. Appleby otti levypallon ja sitten Fletcher vetää kolmosen ja aika nätisti. Kyllä. Kori. Tilanne olisi tasan 14. Ja sen verran kattelin tuosta ennen matsi alkoi, että Lainen Vesku on pelannut Kouvoja vastaan hyvin. Joo, itse asiassa joukkueen paras pistemies niissä matseissa. Joo. 20% vai 19% per peli. 19% Appeli Alanenkin on siellä valmistautumassa. Ai. Oli pari hyppyä ja nätisti laittaa Fletcher pallon taas. Pussi. Nätti pikken pop, mutta siinä ei oikeastaan poppaaja tehnyt edes minkäänlaista screeniä. Se vaan suoraan meni kolmosen viivalla. Semmoinen feikki screeni ja aika vapaa kolmonen. Joo. Jalonen pallon kanssa.
Lainen Veskulle syöttää ja Vesku lähtee hyökkäämään hirvosta vastaan. Ja sitten Panu Peltokankaalle. Aika lähellä. Kolmonen ohi. Appelpin pallon kanssa ja siellä olisi Luosmaa ollut hetken aika yksinään ja Heinosen heitto ohi. Saa nyt todella hyviä heittopaikkoja kyllä toi Kouvas. Oi voi. Se oli kova. Siinä oli kyllä hiukan huomavina niin, että Erikiltä kyynärpää nousi. Taisi olla vähän joo. Niin, saa huomattava helposti noita heittopaikkoja pelkästään yhdellä screenillä Kouvo tällä hetkellä. Pitäisi jotain vähän aggressiivisemmin tulla iso mies tai screenaajan puolustaja tulla vastaan tai jotain, mennä alta, en tiedä mitä, jotain pitäisi nyt keksiä, koska nyt saadaan tosi helposti Kouvot saa hyviä heittopaikkoja. Taas sama peli mennä tulla heittopaikka. Sitten lähtee Appelby hyökkäämään Jalosta vastaan, mutta syöttää Hirvoselle ja Hirvonen Appelbylle. He meni tuonne sivurautaan ja Appelialainen otti puolustuslevypallon. Manu Holloway on näköjään tulossa. Kentälle taas se Laine Vesku. Jaha. Oliko se sen takia askerike, että siinä vähän niinku kenkä... Niin, vähän lipsahti toi noin kengät. Ja nyt on Kouvolan Henri Kantonen kentällä. Henkilökohtaisesti mielenkiintoinen tyttöystävän isän työkaveri. Okay. Melkein sukulainen. Tyttöystävän isän työkaveri. Poika. Näin se piti sanoa. Melkein sukulainen. Terveisiä vaan Nokialla. Sitten lähdettiin taas Appelby pallon kanssa Luosmaalle. Lainen Vesku on siellä puolustamassa, mutta tien mennään Veskuun vastaan. Kantonen voitti ton. McAllister syötti siitä Peltokankalle ja Alasella pallo ja McAllister vetää kolmosen levy kautta takarauta. Appelby tulee ja hassuttaa koko porukan, kunnes McAllister ottaa toisen virheen. Ja siellä Kouvot on hivuttautunut 5 pisteen johtoon. Ja Appelby heittää vapareita. Ensimmäinen aika epäröimättä sisään. Kyllä. Ja molemmat sisään. Täällä oikein tilastoista voi lukea 83,3% vapaa heittäjä. Kyllä, hyvä heittäjä vapareita. Sarjan parhaimmisto. Lainen Vesku Hollowaylle. Pieni 2-3 paikkapuolustus. Ja nyt. Ja Manu lähtee. Ja Alanen. Nyt pitäisi heittää. Alanen pistää pallon pussiin. Näitä nyt muistan, mikäs matsi se oli. Alanen ajo pari kertaa peli alussa tuonne korille ja vaikeista paikoista heitti, mutta meni ohi. Nyt oli Luosmaa hetken aikaa yksinään korjalla, mutta... Ja Appelby nostaa 2 pistettä. Apupuolustus on niin myöhässä kuin voi olla ja sai helpon leijepi. Et jos olisi hiukan ollut vielä myöhässä, niin olisi ollut aikaisessa. Niin. Saako, ja nyt... Korihait hukkaa palloa. Lainen Vesku kerää se siellä. 10 sekkaa hyökkäysaikaa ja Vesku pyörittää, mutta ei. No niin, siihen sai Markus Mann näppärästi käden väliin. Muuten olisi ollut Luosmaalla taas korintekopaikka. Kyllä. Ja hyvä. Oh. Nämä on näitä mun mielestä Korihaille on tullut. Ihan liikaa tämmöset nopeet leijapit sinne menee. Joo, ja musta tuntuu, että se on vaan itseluottamuksesta, kun näitä häviöitä on tullut ja tota noin, niin sit tämmöset ihan helpot leijapitkin niin menee ohi. Markus van Rikkoi Fletcheria ja...
Ja Kori Haiden jätkät pitää oman tuommoisen pikku aikalisän tuolla. Niin. Toivottavasti oli joku taikasana. Kyllä. Ja nyt aletaan puolustaa. Let's D. Fletcher Vapares. Kannatti keskittyä kauan, koska kyllä sai pallon pussin. Ja Kouvot 9 pisteen johto. Mulle ainakin hiukan huomaamattomasti tuli toi noin iso johto. Kyllä. Me ollaan juteltu tässä jotain ihan muuta sitten kuin koripallo. Peltokangas Hirvosta vastaan peruuta. Peruuta vai? Sitten. Ai ai. No kyllä tuo aika nopeasti Korihalta toi niskan notkahtaa. Tämä on just tätä, kun sinun on tarpeeksi savioita alla, niin se tulee vaikeammaksi ja vaikeammaksi päästä tämmöisestä runeista, vastustajan runeista eroon. Ja siinä, siinä Hirvosen syötön kävi pakulussa ottamassa ja ha. No epä. Tässä hupsista. 12 pistettä ero. Kyllä. Ja kyllähän se vähän silleen on, että tässä niinku alkaa itsekin olla vähän semmoinen olo, että joko tämä tuli tässä. Ja Markus Värn vetää kolmosta. Semmoinen viimeinen hyökkäys siihen sitten. Joo, oli. Oli aika tollanen. Tollanen aivopieru niin sanotusti mun mielestä ainakin. Onko homma. Kouvolta mielenkiintoiset kaikki. Kaikki pelaajat on pelannut yli 2 minuuttia kentällä ja 2 pelaajaa ei ole tehnyt pisteitä. Muuten kaikki on tehnyt pisteitä. Tasasta suorittamista. Kyllä, ja sitten on High Five -tanssiryhmä kentällä. Mitäs täällä nyt näyttää sitten nämä heittoprosentit Korihailla? Kakkoset 50 ja kolmoset 25 ja Kouvojen kolmoset 50% ja kakkoset 75%. Joo. Levypallot Kouvot 8 ja Korihailla niitä on 5. Ja syöttäjäkin Kouvon 7 ja Korihailla on 5. Nyt tilastotkin näyttää vähän samaa mitä. Joo. Siellä on numero 16-2 tai pelitilanne heittoon ja 6-8 kakkosen heittää, niin kyllä sillä luuliskin johtava jo jonkin verran, että ja kun heittää 4-8 kolmoset, niin niin ei se ei voi ihmetellä että siellä on jo 12 pinnan ero, mutta mä uskon, että kyllä ei tästä nyt vielä ei kannata hanskoja heittää, että ei kirvestä kaivaa. Ei todellakaan. Se vaan pruukkaa noin heittoprosentit alussa, jos on oikein kovat, niin kyllä ne joo yleensä tasoittuu. Kyllä, kyllä. Mutta tosta mä vähän huolestunut tosta peli-ilmeestä, kun mä taas niinku ihan joo alusta saakka niin pyöritän tuossa kolmoseen. Joo, nyt ei ollut niinku semmoista alun reipastelua mitään. Yleensä tää on ollut niinku semmoinen kolmannen neljänneksen syndrooma, tämmönen joo laiskaa pelaamista, mutta No jos nyt on päätetty tehdä toisin. No niin, löysällä niin alussa annetaan Kouvolle nyt 25 pistettä puolen ja letumatkaa otetaan sitten kiinni, kun niin ne luulee jo voittavansa. Vähän semmonen uhkapeli. Niin. Mites muuten Johnsoni, kuinka paljon Johnsonilla oli minuutteja? 6 minuuttia. Joo. 6 minuuttia, 2 syöttöä, 1 levypallo, 1 pinna. Lää. Kafi rupeaa syöttämään palloa kentälle ja Appleby on siinä sitä vastaanottamassa. Nyt Korihail on
onks Korealla nyt paikka? No vähän niinku näyttää. Vai johtuu ihan mies, en tii. Niin. Ihan varmaan, sen huomannut. Mistä niitä voi tietää? Niin, tämmönen matchup. Jaha, sieltä vaan se oli varmat pois heitto. Hyökkäys levyri sieltä. Fletcherilta. Ja Holloway kokeilee kolmosta. Ja sinne sivuun ja hyvin blokkasivat kouot. Ukko ja... Jaha. Holloway otti virhe hyökkäyskorjalla. Ja Applebeen pallon kanssa taas puolen kentän yli Luosmalle. Ja Jalonen painii Fletcherin kanssa. Ja Fletcherin aika tollanen se oli selvästi äkäinen heitto ja vissi oli oma paikka. Joo, siinä haluttiin pelata pallo korinalle Jalosen Mikkoa vastaan. Ilmeisesti pitävät sitä hyvänä matchupina heille. No, tuli olla. Piste. Ja lähtikö Miksu kolmosen? Kyllä, ja se menee sisään. Hyvin Markus levitti, saman tien sai pallon tuohon paparille, niin yleensä tuosta on hyvä syöttää sitten toiseen laitaan, ja Miksu oli valmiin heittämään, niin mikäs tuossa heittäisi. Niin. Samalla. Ja sinne oli taas jäänyt. Ja nyt oli sen verran onnea matkassa. Kyllä. Siellä Patos nosti kättä ylös. Virhemerkiksi. Poikolakin tuli vähän penkiltä ylös kattelemaan, että kyllä. Mitäs tapahtui. Johnson pallon kanssa. Van, Jalonen ja Miksulle. Ja Aloselle takaisin, ja nyt on 4-3 sekkaa hyökkäysaikaa, että sitten tarvii heittää. Näin. Se oli jo menossa. Kyllä. Kouvot johtaa komeasti 13 pistettä. Appleby. Appleby pallon kanssa ja pyytää screeniä, ja Andersen pääsi korjalle olemaan. Jaha. Kouvot saa aina, kun tuossa pelaa palloskriin, niin saa jotain hyvää aina aikaiseksi. Ja joku on aina vapaana. Onko se sitten puolustuksen niin lepsua, niin passiivista, vai miksi se noin helposti saa helppoja varmaan heittoja? Varmaan siinä sellaista on, mutta siinä se skriini tekee tehtävänsä sitten, kyllä, kun sinne jää ukkoa vapaaksi. No se ei ole kuin yksi skriini ja se on vapaa joku. Niin. On vähän huonompi homma. On nyt Manu. Pahasti sinne äijien taakse. Hirvonen pyörittää palloa. Noin. Aika nätti syöttö, tuommoinen no-look-passi. Ensin harhautti korjaalle, katto sivulle ja sitten syötti silti sinnekin. Joo. Se on nätti syöttö kyllä, Osku Heinoselta. No tuossa ei niinku Korihäiden jätkät seurannut tilannetta yhtään, kun Andersen kävi tuossa vaan niinku mukamassa tekemässä screeniä, mutta lähtikin saman tien korjalle. Kyllä. Hyvin näette, tuntuu tietävän, miten, joo, miten huonosti korjaajat pelaa. Niin. Joo, nämä on skautattu aika hyvin kyllä, huomaa sen. Ja Jalosen kakkonen ohi. Oh, Jalonen ainakin juoksi reippaasti puolustukseen. Joo, ei. Ei Mikola koskaan asennepuoli on ollut aina kunnossa, ei siitä ole. Nyt jäi screeniä pahasti ja se on vapaana heitti. Ja nyt Heinosen kolmonen tehoa. Ja Haskorihaiden aika lisää sitten. Niin, 18 pistettä Kouvilla etumatkaa, niin kyllä sitä aika lisää voikin ottaa. Kyllä. Edelleenkin 9-12 heittänyt kahden pisteen heitot ja 5-10 kolmoset. Niin. Sulla on päivittänyt sinne jo. Oh. Kyllä. 14 levypalloa Korihäiden kuutta vastaan. Niin, niin. Siinäkin on aika iso no, ero. Niin, tota noin, niin. Markus Vänin levypallot tällä hetkellä yksi hyökkäys päässä. Kyllä.
Onkohan siinä tilastoitu? Mun mielestä... No. Ei tainu olla. Kun Kouvot on heittänytkin ensinnäkin niin hyvin, ettei siellä hirveästi ei, ole ei, hyökkäys- ei. Tai puolustuslevyreitä ollut tarjolla. Ja sitten näin on. Kyllä peli on niiltä osin selvä, että kumpi on ollut valmistautunut tähän matsiin. Ja saattaa olla nyt, että haaveilemamme tiukka ottelu jää näkemättä. Joo, en mä vieläkään sano sitä, mutta peliilme voisi olla tietysti hiukan tuommoinen hirveän aneemisen näköinen tällä hetkellä toi. Kun... Ja kyllä, eihän sen monta onnistumista tarvii. Ja niin, ja Korihältä tämän... ja Kouvolta pari ohiheittoa, niin ollaan 10 pisteessä. Ja sit on kuka se on se sytyttäjä? Nyt kaipaisi jonkun sytyttäjän tähän Korihaiden joukkueeseen. Olisiko se Mikko? No, mä luulen, että Jalonen ainakin sellaista sytyttäjän viittaa voisi ottaa tuohon harteilleen. Niin näyttäisi kapteenina vähän esimerkkiä. Joo. Andersen, Hämä ja Hirvosella pallo. Ja sitten Buckles, Coffey, Johnsonia vastaan ja Johnson rikko. Toinen virhe. Joo. Mutta Johnson on jotenkin, hän on tänään hiukan vaisumpi, mitä mä oon nähnyt nyt ne 2,5 matsia, kun hän pelaa. Joo, on. Hän on kyllä parantanut, mutta mä en nyt varmaan nähnyt puoltakaan matsia. Just. Hirvonen otti siitä ihan kuljetettu. Tuossa on vapaa paikka, mä menen siihen. Kyllä. Nyt jätkät sentään juttelee toisille Korihäiden jätkät, mutta toivottavasti se on semmoista, että keskitytään noissa huuteluissa peliin, ettei siihen, että miksi et sä ollut siellä, kun niin, se niin. Aika. Kouvolta aggressiivisena kyllä. Jeskas sen. Jaha. Ja Hirvoselle Sarekoski puhaltaa virhe. Sitten kun saatiin layuppi, niin sitten tuli ennen, sitä ennen rikottiin. Niin. Ei tehdä helpoksi tätä meidän hyökkäämistä tällä hetkellä. Fletcher ja Appleby kentälle ja Coffey ja Buckles huilille. Kouvelta on kaikki tehnyt nyt pisteitä. Että ihan hyvän näköistä tasasta tekemistä. Se on helppo pelaaja. Jalonen kokeilee. Siinä nyt meni vastustajalle toi syöttö. Hirvonen sai pallon sinne. Nyt on mismatchi sitten Väniä vastaan. Anteeksi, nyt vaan se. Tämä mismatch tuli aika nopeasti päätöksensä. Joo. Toinen virhe vaan, että tässä alkaa olla jo. Johnson ja McAllisterillä Vänillä kaikki 2 virhettä. Kyllä. Holloweilla 1. Joo. Jaha, Lehtosen Eero tulee kentälle. No niin Eero. Saadaan vähän. Nyt sitä. Eerolle annettiin nyt sytyttäjän viitta. Fletcher vetää 3. ohi. Ja Herbertin Miksu oli saada levypallon. No, pallo Korihäille kuitenkin. Kyllä. Jalonen lähtee tuomaan ja Hirvonen häntä vastassa. Ja Markus Vän taas pari metriä. Jaha, sitten otetaan niin kuin ajo tuonne korille ja Fletcher ottaa sieltä ensimmäisen virheen. Kyllä. Toisaan on aika yllättävä Korihäiden hyökkäys. Tolle, että Vän lähtee ajamaan korille, niin siinä on sen jälkeen muutaman kerran, että on kun tekee, niin pakkohan niitä ruveta tuplapaan. Niin, kyllä. No niin, nyt on Oi, sieltä. Hyvä syöttö Aapelilta. Näitä kuvioita pitäisi tehdä enemmän nyt. Kyllä. Ja heti kun tuli pieni helppo kori, niin Kouvot vastaa heti aika lisää ja puhutaan läpi toi puolustus. Ja siinä on oikeita reagointia. Joo, tässä välillä oli sitten itse toivonut Korhelta jossain matsissa vähän aikaisemmin. Niin. Aika lisää jo, mutta valmentajan päätöksi. Kyllä. Sitä ei niinku takapenkiltä ajata tätä hommaa. Joo, ei. No, tuomarilla on ainakin hyvä fiilis.
Oh. Kolmikko hymyilee tossa. Joo, ei. Tuomarit on tehnyt oikein hyvän näköistä työtä. Ei tässä ole. Silloin kun tuomarit ei huomaa, niin, tota noin, niin se on ihan tota, hieno duuni on tehnyt ei tässä. Kyllä. Edelleenkin. Kovin heittää tota 15-24 pelitilanne heitot Kouvoilta, että tota, siinä ei hirveästi tota noin, niin, hirveästi levyreitä ole tarjolla, kun sitten siinä taisi olla vielä muutama hyökkäyslevyrikin Kouvoilla. Niin, kolme kappaletta. Niin, ei siinä ole montaa puolustuslevyriä tarjollakaan. Että. Ja 5 minuuttia toista kymppiä jäljellä. Ja 16 pistettä johtaa Kouvo. Fletcher ja Luosmaa, Hirvonen, Appleby ja Osku Heinonen tuolla nurkassa. Oho. Jaha, Markus Vänille kolmas virhe. Niin. Siinä ei siinä sen ihmeempiä, mä luulen, että Vän lähtee nyt sitten penkille. Kyllä. Penkille ja saattaa olla jopa 5 minuuttia. Lopuksi varmaan jaksoksi ja sieltä tulee McAllisteri, jolla on kans 2 virhettä. Että toi noin. Kyllä. Saattaa olla, että nähdään Lahden Jaakko tänään vielä kentällä, tähän malliin. En tiedä, vaikka nähtäisikin. Se on ihan totta. Ja Appleby pisti varmasti taas vaparit koriin. Alasella pallo. Onko Salanen on vielä vissiin heittänyt yhtä kolmosta tänään? Ei ole vielä heittänyt. No nyt nyt on mismatchi siellä hirvostamassa. No, no, saman tien tulla. Se oli se mismatchi siinä. Siinä tullaan saman tien kiinni. Joo. Kahdella, kun huomattiin, että oli mismatchi. Kouvot on kyllä hyvin hereillä koko aika. No niin. Siinä niin kuin pelataan semmoista peliä kuin koripalloja. Kyllä. Ja taas on Miksua vastaan. Hirvonen on saanut 3 sekuntia, mutta sai virheen. Niin, musta Sarakoski näytti vielä, että nappasi niin kuin jalan alta kiinni. Niin siinä voi käydä, kun tuonne pitkäjalkaisempi kaveri on siinä. Kyllä. Vastassa. Meneekö vielä samanlainen jekutus kuin äsken? Ei mennyt. Jalonen. Ja McAllister tekee tota, mitä hänen videoissaan. Joo. Paljon donkkeja ja pieniä hypäreitä tuosta vapana, niin joo, se on hänen roolinsa. Ei muuta kuin syöttöä sinne korin lähelle sitten vaan. Hirvonen pallon kanssa ja syöttö lähtee Osku Heinoselle nurkkaan. Jaa, pelialainen meinaa saada. No, siinä oli vähän tommoset hypyt, että hätäisempi kaveri olisi voinut jo askeleita antaa. Kyllä. Sieltä tulee Pakos tulee kentälle ja Luosmaan vaihtaa. Pakos tuo vähän poikolaisen terveiset joukkuekavereille. Ja nyt on Kantonen siinä Jalosen Mikkoa vastassa. Ja Kantoselle annetaan tosta virhe. Miksu ei päästä pääsee Miksua menemään. Joo, ja Miksu pääsee vapaaheitto viivalle, koska viides joukkue virhe. Joo. Miksu laittaa muuten vaparit sisään? Usko on 70% vapari heittää. Nyt se nousee nyt sitten ne prosentit. No niin. Varmat pois. Heittäjän tatsi ihan selvästi. Onko sä käynyt pelaamassa vielä? Ole. Kakkosjoukkueen kanssa pelataan läntistä kolmosdivaria pelataan. Ja siellä ollaan sarjan keskivaiheella. Meinaisin sanoa kärjessä. Oltiin hetken aikaa lähellä, toisena tai kolmantena, mutta tuli viimeisessä ottelussa häviö. Niin. No, eräskin Korihaiden edustusjoukkue oli ykkösenä ensimmäisen pelatun matsin jälkeen. Niin.
Kyllä hyvä puolustus Aapeli Alaselta. Otettiin keskusta pois ja luotettiin siihen, että siellä on apu sitten toisella puolella. Ja hienosti puolustettu. Fletcheriltä jäi pallo siihen. Kyllä. Toi on hurjasti muuttunut tämä peli, kun katsoo noita, miten screenejä nykyään saa tehdä, niin siinä saa kyllä... Nyt jauhot suuhun. Jalonen tuli ottamaan pallot. Nyt voi juosta 5-4 vastaan, siinä on Miksu heitti. Tämä on niitä Miksu-juttuja, mitä niinku toivois näkevän. Hän kyllä on pitkä kaveri ja osaa mun mielestä hyvin suojata palloa, kun lähtee tonne ajoon. Että... Ja 11 pistettä ensimmäisen puolen ja taas todella hyvä tekemistä. Ja Hirvonen vähän tekee vaikeammaksi Korihaiden. No nyt olisi sinne. Nyt pallo sinne. Ja Alanen. Alanen on taitava tuon pallon kanssa. Kyllä, ja Lehtosen ero ottaa melkein hyökkäyslevarin. Kyllä. Joo, se melkein tulee Kari Kulonen mieleen tuosta Aapeli Alasen kuljetuksesta. Et se oli silloin aikoinaan Kulonen oli sellainen palloveivari, että ei niitä oltu oikein Suomessa vielä nähty. Aivan, Kari Kulonen oli. Se, mulla on ainut muistikuva siitä, kun hän tuli silloin aikoinaan pelaamaan Korihaihin ja UU-uhun silloin. Ja tosi paljon, isä pelasi viimeistä vuotta silloin ja Kanni oli tuli kesällä silloin joukkueeseen mukaan ja hän tykkäs pellellä meikäläisen kanssa. Mä olin aina reeneissä tuolla sivulla katselemassa, kun pojat harjoitteli, niin Kanni aina pelleili mun kanssa siellä ja heiteltiin, otettiin heittoskaboja ja kaiken näköistä. Se oli hauska mies kyllä oli. Joku kävi katsomassa joskus noiden vanhempia junnumatseja, silloin 80-luvun alkupuolella, niin se oli aina semmoinen juttu, että kun Forssasta tuli Kulonen, niin katsottiin oikein, että mitä se nyt tekee. Ja. Hän oli kyllä sellainen. Joo, kova skoraaja ainakin, sen muistan. Joo, ja oli semmoinen palopläräjä, että tosissaan, että niitä ei niinku täällä kauheasti näkynyt. Se oli, me junnuina koitettiin saada palloa jalkojen välistä, niin tää pyöritteli kyllä niinku jo ympäri jalkoja. Aivan. Jaha, muisteluissa. Nyt ollaan tässä 14 pistettä. On tällä hetkellä Kouvot johdossa. Peltokankaan Panu tullut kentälle. Nyt tossa, jos olisi ollut Ailuksen puolustus, niin siinä olisi jäänyt jätkät kahdestaan kyllä. Kyllä, trappaamaan sinne. Hirvonen meinasi päästä syöttämään pakon sille. No niin, 24 sekuntia. Kyllä. Oikein hyvä. Kyllä. No niin. Onkohan se sitä nyt sitten, että Miksu ajon jälkeen tässä on vähän niin kuin mennyt? Joo. Nyt on vähän paremmalla ilmeellä. Eiköhän se tästä. Kyllä, tämä saattoi olla. Tämä saattoi olla tuota suunnitelma. Niin. Annetaan niin niille parikymmentä hyviä ja näytetään. Aivan. Mistä lävestä Laitila kukkoa tulee sitten ulos. Mm-hmm. Aha, siinä oli kantapäkikka, joka yleensä nähdään jalkapallossa. Siellä on. Peltokangas. Ja Lehtoseero nyt jää kyllä heitto vajaksi. Ja Kantonen lähtee tuomaan palloa. Osku Heinonen. Ja sieltä pääsi Peltokangas pyyhkäsemään. Kyllä. Noita mitä apuvalmentaja Gerard Lee senior. Oi, hyvänen aika. Hyvä syö. Kyllä. Hyvä. Ja niin kuin vaikeassa paikassa kaksi jenkkiä kädet ylhäällä siellä, niin kyllä sieltä välistä vaan. No, Korihan on mielenkiintoinen. Tällä hetkellä 5 suomalaista kentällä. Kaikki jenkit on vaihdossa ja peli-ilme on paljon parempi tällä hetkellä. Eli tässä on yritystä. Ja semmoista aggressiivisuutta, energisyyttä. Kyllä. Vähän pomppii pallo, mutta joo. Ja nyt on mismatchi Mikolle ja heittää kolmosen. Eturautaa ja Miksua tuupattiin aika. Taisi Miksukin hiukan kokeilla, mutta joo. Kofi laittoi Miksun pyllylle sinne kentälle. Ja mennään viimeisiin sekunteja.
ensimmäisestä puolikkaasta 12 pistettä. Johtaa Kouvot kantoisella palloja. Oi, voi, voi. Alanen. On muuten tuomarit antanut aika hyvin tuolla tuota, korjalla, kun lähdetään leijäppeihin ja muuten, niin ainakin tuota, että on ollut semmoisia tilanteita, että mä olisin ajatellut, että pilli vihelletään, mutta ei. Joo, tässä tilanteessa mä olisin kyllä antanut mennä. Aapeli hyppäs kädet ylhäällä ylöspäin, niin, joo, niin kuin, mä en niin olisi antanut hirveän. Sarekoskelle selittää. Joo. Pilli on vihelletty, niin peli on selvä niiltä osin. Kyllä. Ensimmäinen vapaaheitto Kouvolta tänään ohi, 7-6 heittäneen. No niin. Eikä ole muuten vedetty kauheasti kotiinpäin vielä. Ei. Tässä niinku... Aika lisäys. Niin, Jarnolla on yksi aikalisä käyttämättä, niin nyt tehdään suunnitelma. Miten hoidetaan toi viimeiset 15 sekuntia niin, ettei Kouvot pääse enää hyökkäämään. Just sitä mä menisin sanoa, että nyt pitää ainakin pitää tuonne 6-7 sekuntia palloa 5-6, ettei vaan pääse niinku tästä Kouvot ainakaan puoliraja yli hyökkäämään enää. Mä olettaisin, että takamies pitää pallon. Jompikumpi Holloway tai Mikko, Jalosen Mikko pitää. No nähtävästi Mikko, koska Holloway ei ole kentällä, niin joo, pitää pallon keskellä ja pyytää screeni siihen, niin tota, ettei vaan Kouvot. Tätä on meinaa nähty, että tota, toi vastustajalle annetaan vielä heittopaikka tuossa. Niin, ja sitten tässä on muutaman kerran nähnyt semmoisenkin tällä kaudella taas, että se on kolmonen se viime sekunnin heitto ja se menee sisään. Kyllä, kyllä. Mielenkiintoinen tilasto. Miksu Herbert ja Eero Lehtonen plus minussa on tällä hetkellä. Miksulla plus 2 ja Eerolla plus 5. Lehtosen Eero on pelannut kuitenkin 5 minuuttia ja Miksu 15, niin siinä on tota, muut on reippaasti miinuksella. Niin tota. Joo, se oli, kun Van meni vaihtoon, niin Korihait on sen jälkeen saanut vähän, kyllä, vähän tota, kiinni Kouvoja. Kyllä. Ja edelleen jatketaan suomalaisilla pelaajilla. Kyllä. Jaha, Aapeli Alanen tuo pallon ylös ilmeisesti. Niin. Jaha, siellä on pieni paikka, prässi, ei sitä juurikaan. Se oli hyvin pieni. Noin, pitäkää palloa, no niin, nyt pitäisi lähteä liikenteeseen. No nyt pääsee Aapeli menemään. Ei. Perhana sentä. Saivat heiton kuitenkin, ei siinä mitään, ei siinä mitään. Eikä toi 13 pinnaa tappioasema, ei se ole mitään nykypäivän koripallossa. Muutama iso runito, tai yksi pieni runito on iso. Niin, kun ollaan 5.-6. pisteessä jopa alle, niin kyllä. Sen siitä näkee, mitä sinä nyt tilastot sanoo Korihailla, että kakkoset 52%, kolmoset 22%. Kyllä, ja siinä on edelleenkin kova. Korihailta ei ole niin kuin aloitusviisikon miehenä kentälle kolmen virheen kanssa aloittaa tuolta penkiltä. Erik McAllister tullut siihen tilalle. Nyt sentään pari Korihaita hymyili. No niin. Ennen. Ja katsotaan mitä. Tämä on tämä kolmas jakso, mikä kiinnostaa. Että mä en tiedä mikä siinä on tuossa. Juttelin yhden koripallon ihmisen kanssa, niin sanoi, että voi olla semmoinenkin homma, että kun täällä ei ole, siinä oli Miksulla. Niin. Ei ole, että ei olisi Korihait tottunut vielä tuohon 20 minuutin puoliaikaan, mikä on ollut 15 minuuttia täällä sitten. Niin, voisiko olla siitä, mutta tota, mä en tiedä, onko se monta vuotta ollut Korisliigassa toi 20 minuuttia. Ei, mutta ei. Vuoden vai kaksi, mutta niin. Korihait ei ole pelannut ennen tätä kautta. Sen muista, mutta en tiedä, että se on. Jalonen kokeilee kolmosta ja se menee sisään. Kyllä, kyllä. Huonomminkin on alkanut kolmas jakso. Kyllä, kyllä. Appleby pallon kanssa ja Pakols tulee kolmosen viivalle ja vapaasti. Sama peli. Tuommoinen feikkiskriini ja samantien suoraan poppaa tuohon noin. Niin. Ja Miksu jäi vähän miettimään omia siihen. Sieltä tuli Nikula Jarnolta aikamoista kritisointia samantien Miksulle. Että.
mitä siinä tapahtuu. Ja nyt McAllister kokeilee kolmosta. Jaha. Levyn kautta, pelimies, pelimies. Joo, mutta toi yleensä huudetaan kyllä, että mun mielestä voisi ottaa 3 pinnaa pois. Se pitäisi aina huutaa. Voiko se huutaa, jälkeenpäin? Ei voi, sehän siinä just onkin. Manu paini siellä Fletcherin kanssa ja siitä virhe. Mutta Jenkeillä sitten ainakin jo 2 virhettä jokaisella. Vänillä 3. Kyllä. Aapeli Alasella 1. Oho. Sieltä Luosmaa. Niin. Luosmaa, miksi sun vähän tuntee mitä? Nyt se korjaa levypallo. Joo, ja nyt juostaako. Sieltä tulla. Noin, ja Miksu. Noin. Kyllä. McAllister syöttö ja Herbertin Miksu jonkkas. Oikea aikainen leikkaus siihen. Saatiin pallo tuohon vähän korkeammalle postista. Oikea aikainen. No. Nyt jää Luosmaa taas tuohon 1, mutta nyt läksikin syöttö nurkkaan ja Miksu tuli hyvin auttamaan ja sitten lähdetään taas. Ja taas oli levypallon paikka. Ei nyt perinteinen kolmas jakso. Ja ei, noin. Haastetaan, Luosmalle. Pistetään palloa eteenpäin. Parimman täyttää. Kyllä, ja 10 pistettä ero nyt. Ja taas tämmönen 2 minuutin, 10 sekunnin vaihto alkuun Luosmaalle. Mielenkiintoinen. Niin, mitä kolla haetaan? Andersen kentälle. Johnson. Ja siinä oikein, ettei ollut vähän muuten Andersenin käsi. Näytti siltä, joo. Johnson oli päättänyt, että nyt mä heitän. Joo. Pakurssilla pallo. Miksu vastassa. Miksu jäi kakkoseksi. Joo. Vahva ajo. Nätti vasurin pieni huuki. Joo. McAllister, Johnson, Holloway. No nyt. Siinä olisi heidon paikka. Appleby. Oh, no niin, nyt oli näistä. Voi. Ja sitten tommonen typeräys. Joo, ihan, tommonen ihan. Pieni sipasuvirhe ja se on 3. henkilökohtainen virhe. Oho. Valmentaja näkee harmaita hiuksia tommosissa, kun ihan satanolla hävitty tilanne ja helppo leijäppi odottaa ja pieni tommonen räppäsy, niin ei koskaan hyvä idea. Nyt tulee 3 virheelle tilalle, niin. Niinpä. Siinä oli noin Koskivaaran Paavo joskus mainostamat nämä Stockmannin ovet tuossa. Joo, äsken. Kyllä. Siinä jätkät läksi eri suuntaan. Joo. Ja Appleby on vissiin laittanut kaikki vaparit. Kyllä. 5-5 tänään. Joo. 15 pistettä ero kävi jo 10. Ja nyt taas tommonen huolimaton, ettei. Mihin se? Siinä oli 2 hyvää minuuttia ja nyt sitten sen jälkeen palataan omalle tasolle. Joo. Kamala sanot. Niin, pari menetystä ja Jalonen. Jaha. Ois ehkä sittenkin. Nyt Van ja syöttää ulos. Johnson. No, nyt oli Johnsonilta vahva ajo. Vahva ajo, vahva päättäväinen ajo. Joo. Hirvonen pallon kanssa ja Sofi heittää ja kakkonen sisään. Täytyy sanoa, että kovalla heittoprosentilla heittävät. Vaikka olisi hyvä puolustuskin, niin silti heittää sisään, niin nakertaa puolustuksen itseluottamusta kyllä. Kyllä. Ei sinne siis, no nyt olisi Miksu hetken aikaa. Ja Manulle tarjoutuu illallinen. Ei sentään. Ja nyt on Jalonen ja Pakolis vastakkain. Ja ulos syöt. Sama, mismatchi edelleenkin. Ettei tossa nyt olisi voinut vaihtaa. Toisaalta kyllä, mutta sitten olisi ollut Andersen vastaan Jalonen tai no juu. Jotain, että toi
Joo, Aapeli Alanen kentälle. Manulla ei nyt ihan ole sujumassa tää päivä. Ei, 5 pistettä, 2 syöttöä, minus 16 plus minus tilasto, joukkueen huonoin. Buckles vastaa Herbert. Toffi kikkailee Johnsonin kanssa ja heittää. Ja Markus Vän oli ottamassa levypallon. Toi oli niinku sitten joukkueen levypallo. Joukkueen levypallo, joo. Markuksella ainakin tänään aika vaisua pelaamista. 6% on yksi levyri tähän mennessä. Kuitenkin 15 minuuttia ollut kentällä jo. Joo. Aapeli Alanen jaksaa painaa kyllä. Joo. Ja Johnson, tuleeko ajo? Vielä on hiukan. Hyökkäyskellossa 5 sekkaa ja nyt. Ui. Ottaako Miksu pallon pois vai virhe? Virhe otti. Virhe otti. On Miksu ensimmäinen. Korjaa numero 4, Miksu Herbert ensimmäinen henkilökohtainen virhe. Ja Korjaiden joukkue virhe. Nelkkuun eli annaanpa uusi avaruusraketti kohdalla. Lainen Vesku. Olisiko siinä nyt sitten? Olisiko siinä sitten? Pesku pelattiin 4 minuuttia vaan ensimmäisellä puoliajalla. Joo. Tiedä, ei nyt ainakaan näyttäisi siltä, että olisi jotenkin kipeän oloinen tai muuta. Että sen takia, että ei. Sai kuulemma yhden tikin tuossa Lapua-matsissa. Aha. Demoni kyynärpää osui sinne ohimoon ja sai saman tien sitten yhden tikin ommeltiin siihen. Ei sen vaarallisempaa. Oi, siellä ukkoa maassa. Kyllä, askeleita. Pyyhitään kenttään ja jatketaan. Korjaiden sisäheitolla päädystä. Jalonen huutaa peliä ja katsotaan, mitä sillä saadaan aikaiseksi. Niin sanottu broken play taas kerran. Tosta, no. Siinä oli kaveri horjahtanut jo valmiiksi. Joo. Taaksepäin. Siis mitä tää oli niinku Osku Heinonen menossa vähän kahville ja... Niin. Kyllä. Panu Peltokangas tuli Miksun tilalle. Katsotaan mitä Panu tuo kentälle nyt sitten. Panu voisi laittaa kolmosen tai pari sisään. No nyt. Se oli semmonen, että tää on mun paikka heittää. No, joo. Ja Fletcher kakkonen sisään. Jaha. Nyt Talasella heittopaikka. Takarauta Markus Sven. Oliko toinen levari ja molemmat hyökkäys päässä? Joo. Ja Luosmaa vastaan Vän. Oho. Olipas pakotettu heitto. Niin. Mikko ottaa taktisesti hyvän virheen. Tosin meillä on joukkuevirhe täynnä, että mennään niin vapaa heitto viivalle. Joo, ja aika lisää. No se kesti hetken sitä. Joo. Sitä, että Korjaiden nousi 10 pisteen takaa ja osemaan. Nyt on taas 19. 2-3 minuuttia. Ensimmäistä minuuttia näytti hyvältä, mutta taas ollaan päät painuksissa. Mennään tuonne aikalisälle ja näyttää taas niin luovuttaneelta porukalta, että olisiko Lehtosen Eeron paikka tulla taas kentälle vähän tuomaan energiaa tai jotain, en tiedä, mutta joku tai sitten ruiske. Penkittää hiukan jenkkejä taas, niin se lähtisi menemään siitä. Kyllä. No nyt ei noin Korjaiden heittoprosentitkaan ole niinku ihan luokattomat, mutta on vaan vahvat prosentit kouvoilla. Joo. Siellä on. Mutta eipä siinä on kaikki tilastot kouvojen puolella tällä hetkellä, paitsi noin virheet ja
virheet ja yksi blokki korihailla, että siinä johdetaan, mutta muuten aika pitkälti Kouvot johtaa kaikkia tilastokategorioita, niin ei mikään ihme, että tuolla on 19 pistettä eroa. Ja... Näinpä. Ja tuossa kohtaa vaatii valmentajaltakin aika paljon tuota itseluottamusta, että sanoo, että no niin jätkät. Niin, tai jotain. Että pitäis... ei käy kummeleita. Että... Niin, pitäisi löytää jotain. No siellä se... tuli. Nyt on, nyt on taas jenkit penkitetty. Jenkit huililla. Niin. Katsotaan, mitä tapahtuu. Kouvo on vapareilla, jatketaan. Appleby on, on viivalla. Että, tässä kun olisi hyviä neuvoja, niin kernasti jakelisi. Niin, niinpä. Sitähän varten me ollaan täällä. Eto, periaatteessa olisi muitakin paikkoja mahdollista olla, mutta pistetään nuo jätkät tuonne niin, niin. Piippuhyllylle. ovat pois katsomosta. Oli muuten, oli Appleby ensimmäinen vapari ohi. Kyllä, kyllä. Uskot, no niin. Ja miksi? Jaha. Peltokankalle no tilaa kaikilla. Eikä saa. Ja Laine Vesku otti levypallon sieltä Luosmaan käsistä. No niin, ja siinä on. Nyt on tilaa taas heitteille. Ja Alanen. Noin. Hitsi. Todella hyvä ajo. Joo, kyllä se on sitä hyvä katsoa tuota. On rohkea. Alasen menoa. Kyllä. Ja mitä Luosmaa otti. Hyvä. Otti vähän osumaa ja otti vähän virheen. Luosman toinen virhe. Se on varmaan tommosessa 20 pisteen johtoasemassa on niinku aika mukava pelata koripalloa. No kun mä muistan, että joskus silloin kun Kauhajoella pelasin itse, niin joku vastustaja valmentaja sanoi, että 25 pisteen johtoasemassa on kaikista vaikeinta pelata, kun sä et oikein osaa motivoida, tai se on vaikea pelata kuulemma silloin, mä en tiedä, mä en niin ylivoimaisessa joukkueessa ollut koskaan, se niinku kun mä pelasin Kauhajoella, niin monesti joukkueet meni 20-25 pisteen johtoon, ja sit me alettiin kuromaan siitä, ja joku sanoi joskus, olisi ollut Toijala, että se on todella vaikea pelata semmoisessa johtoasemassa, kun ei tiedä oikein. Uskaltaako laittaa junioreita kentälle niin. Tai jotain, niin en tiedä. Hiukan riippuu, että kuinka monta minuuttia on jäljellä. Niin, mutta, niin, niin. Mutta esimerkiksi tässä vaiheessa, tässä on nyt vielä 13 niin. Minuuttia pelaamatta, että se, jos olisi jotkut toiset joukkueet vastakkain, niin, niin. Voisi sanoa, että peli on vielä auki. Joo, kyllä. Mut nyt ei uskalla. Ja Pagels. 20 ero. No niin, sitten Holloway on tulossa kentälle. Laine Vesku. Peippailee siellä ja nyt täällä on tekemässä. Green ja Peltokangas. Pari sekuntia heittokellossa ja metri viivalta vielä suurin piirtein. Kova heitto. Kova heitto, mutta enpä nähnyt kyllä tossakaan hyökkäyksessä juurikaan mitään järkeä. Niin ei. Toi, kun pallo on tossa pompoteltiin. Tässä sentään mennään sisälle ja haastetaan. Joo. Siellä ja sieltä saattaa tulla ulos syöttö, mistä tulee heitto. Niin kyllä mä näen tommonen paljon mielen, koko joukkueen kannalta mielenkiintoisempaa pelata tossa mukana kuin tossa korihaiden hyökkäyksessä. Mutta tämä on tämmöstä. Toi Kouvojen puolustus on niin paljon aggressiivisempaa vaan kuin korihaitten. Nyt saatiin mismatchi ainakin Mikolle. Ja no. Sinne. No niin. Ja näinhän tässä sitten kävi, kun ei suju, niin ei suju. Fletcher kolmonen takarauta ja Alaselle levypallo. Näyttäis mun tilastot, että Korihal 16 levaria ja 25 on Kouvoilla. Joo. Mikko uudestaan hassuttama
pitkä kaveri, ei. Vesku vetää kaukaa kolmosta eturautaa ja Peltokankaan Panu ja Osku Heinonen otti sen verran siellä yhteen, että Panu ei päässyt palloon. Joo. Ja siellä on Veskua vastaan. Oh niin, hyvin Vesku on taistele. Kyllä. Miksu syöttää ulos. Tässä se on lähellä. No, no niin. Aapeli. Kyllä. Mitäs vähän niinku haluaisi innostua, mutta... No niin, niin mutta kun tää on vähän tämmöstä. Kyllä mä silti sanoin, että tämä lineup niin toimii paremmin. Mikko, mun mielestä aina, vaikka tässä on mismatcheja nytkin Aapeli alasta vastaan iso jenkki, ja tuolla oli äskeisessä tilanteessa tätä Veskulaa, pikkuinen Applebyte vastaan pieni mismatchi, mutta kyllä mun mielestä näyttää paremmalta tämä kuin... Kyllä. Ja kuka sieltä sitten, kuka sieltä otetaan vaihtoa? Manu kentälle, miksi vaihto? Selvä, selvä. Okei, kunnon miniviisikko. Okei, siellä on 16 sekkaa aikaa. Että no juu, joo, ihan tämä on muuten. Sinänsä silloin mitään merkitystä. No niin. Hyvä. Kolme kantoselle virhe. Hyvä ja järkevä virhe, koska se ei ollut kuin toinen joukkojen virhe. Ja varmasti, jos Kantonen ottaa Mikko, Jalosen Mikko, ja varmaan tulee rikkoa vielä pari kertaa tässä. Ei ottaa noin virheen, mä arvelinkin näin. Niillä on vielä... Se oli Fletcherille toi. Yksi joukkojen virhe vielä käyttämättä, niin uskoisin, että rikkovat tuossa pari-kolme sekuntia antaa hyökätä. Ja... No, se oli neljäs joukkovirhe, ei enää varmaan rikokka. Aino Vesku tekee hiukan ei mennyt. Onko korihalle nyt? On. 2.5 sekunnin kyllä, hyökkäys kaksi. Vielä tulossa. Saavat heiton vielä. Mahdollisesti. Kyllä. Oho. Kello ei mennyt yhtään. Ja Poikola viedään takas sinne. Joo. Saattaa lähteä muutama sadasosa pois. Ne. Kellosta. Siellä alokas hyytiä on kellossa. Joutunut. Päässyt lomille ja heti joutunut kelloon. Herran jumala. Kello korjataan 2.1 sekuntia sinne ja sen verran huomataan mielestä. Joo, kyllä se parempi pitää nämä niinku asiat tiukasti järjestyksessä. Kyllä. No, siinä oli muuten Mikon kädessä. No niin olikin. Saatiin hyvä heitto siihen. Hyvä. Joo. 15 pistettä. Hävittiin neljännes 22-18 vai 22-20 vai. Mutta kuitenkin hävittiin, että ei se nyt huonosti mennyt. Mutta... Niin siellä oli 13 pistettä oli tauolla. Joo. Joo niin oli. Ei, neljällä pinnalla hävittiin nyt, mutta toi... Ja näin siis, hyvät naiset, ei tässä paljon tilastoja lukemaan, ja lukeminenkaan niin kuin tuo. Edelleenkin toi Lehtosen, no ei Lehtosen Eero nyt ei pelannut äsken sen neljänneksen, miksi sulla on plus minus tilasto nolla. Et mä tykkään mun mielestä 15 pinnaa korjattu häviöllä, niin mun mielestä nolla plus minus saldo on aika hyvä, että mun mielestä tässä vaiheessa niin mielellään pitäisi Miksua kentällä. Hyvällä prosentilla heittänyt 5-6 pelitilanne heittonsa ja 2-2 vapariin. Aivan, kyllä. Mikä siinä laittaa kentälle? Et nyt sit vaan tarttisi vähän muidenkin rupea onnistumaan. Ja kun sitten katsoo Kouvojen pisteiden tekoa, niin tosi... No siellä on kolme Applebye 13, Pakollus 14 ja Fletcher 14. Muut on tehnyt 2-6 pinnaa. Tasasta tekemistä ja levypallossa ollaan perässä edelleenkin 27-18. Joo. Mutta kyllä se 24 levypalloa korjaajalle vielä tulee. Joo.
sen verran kouvot rupeaa löysäilemään tuossa noin, niin siinä menee hiukan heitto ohi. Mut siinä on se, että kun 37 levypallo ollaan keskiarvolta, niin siinä on tota noin niin aikamoinen ottaminen. Kyllä. Se tota... On se, Johnson on tulossa kentälle nyt kanssa. Kyllä. Tanssiryhmä high five ja tanssi loppuu spagatti kummasta. Joo. Siellä. No niin, nyt ollaan. Tämä. Juniorit on vähän kentällä. Nyt ollaan vähän. Nyt pitäis sanoa. Nyt pitäis mennä. Nyt pitää. Frisbeitä lähtee. No niin, nyt reippaasti. Nuori herra Jalonenkin käy. No niin, nuori heittelemässä no siellä. Ja sitten no niin. Se menikin. Se ei mennyt ihan putkeen tällä kertaa, mutta tota, on ihan hauska. Ei. Kyllä ei ole. Eihän tässä mitään, ei tässä näin liian vakavasti voi tätä hommaa. Ei, siinä. Että jos olisi pelattu viimeisestä playoff-paikasta, niin, niin olisi niinpä voinut olla silleen, että menkäähän nyt siitä. Niin. Täällä on peli. Niin. Olipas vahvasti. Atleettinen suoritus. Jalonen pistää joukot järjestykseen ja katsotaan, miten ne on siinä sitten. Katsottiin, että Pletcherin jalasta. Holloway heittää itse ja heittää kori. Kun huomat vaihtaa noissa screeneissä kaikki noissa palloscreeneissä aika usein, niin, tota noin, niin nois pitäisi vaan ottaa noissa mismatcheissa. Tossakin pakollis tuli ottamaan Hollowayta, niin rohkeasti mennä haastaa, koittaa mennä ohi, heittää tai jotain, mutta korihalla on vähän ollut se, että on askeleita. Joo. Ei saada niistä mismatcheista yhtään mitään aikaiseksi, se jää siihen pyörimiseen kolmosella. Nyt sai Holloway äsken heito, katsotaan mitä tapahtuu seuraavaksi. Panulta taikka Miksulta saisi tulla paljon palloskriinejä nyt, niin tota, katsotaan mitä pikkumiehet pystyy tekemään isoja miehiä vastaan sitten. Joo. No niin. Tää nyt tämmöseks... Oi voi. Taas, no niin. Se olisi paljon kivempaa olla nyt niinku Kouvojen kannattaja. Jalosen kakkonen siitä. Noin, hyvä. Ero 12.8 minuuttia 40 sekkaa jäljelle. Mä sanoin, että tää on mitään tässä. Pohji tuli nopeasti, saadaan mukaan tähän touhuun ja ei tässä ole vielä no niin, mitään. Ruvetas kannustamaan niin, omia. Niin. Vielä on mismatchi. Tätä no myös tarkoitan, että kun siellä saadaan mismatchi, niin kouvut tuota heti tuota noin, luosmaalle palloa sisälle ja sieltä tulee virheitä. Joo. Kolmas virhe vielä. Luosma on ekat vaparit tähän matsiin. Isoksi mieheksi 78% kaudella, niin joo, siis ihan hienosti. Paljon kierrettä pallossa. Mm. Molemmat pussi. Nätin näköinen heitto. Joo, siinä mitään. Sitten katsellaan, kuka sieltä lähtee. Jalonen. Nyt otti Miksusta kiinni. No, nyt meillä on kaksi mismatchia. Noin, hienosti pelattu. Panu, pistä pallot koriin vielä. Voi. Nyt vaihdettiin vähän, että Luosma ja Manu ei ollutkaan enää korjalle. Joo. Ja Manulle levypallo. No ja viirat päälle. Ja no, siitä. On kori kaksi hyväksyvä. Pistettä ja vapaa heitto. Kolmas henkilökohtainen viides, third.
Ja nyt pitäisi olla vapaari sisällä. Sarja yksi ihan tarkimpi vapaa heittää 90% sinne sisään heittää. Ja 11 pistettä. Kyllä. Eroa nyt jos Kouvela tuli hyvä olotunne, niin nyt se on sitten kyllä mahdollista, että Korihait voisi päästä kuunottamaan Kouvoja. Ja nyt on semmoinen juttu, että alkupelistä tuossa tultiin palloskriinissä, tuli iso mies hetsaamaan tosi kovaa. Nyt Korihait vaihtaa kaikista skriineistä. Siellä tulee mismatcheja iso pieni, mutta niin tällä hetkellä Kouvot on vähän helisemässä siinä. Joo. Katsotaan. Kyllähän tässä on itsekin, niin vaikka on koripallo seurannut. Oi, ja miksi sun pistä sisään? Reidot 40 vuotta Uudessakaupungissa, niin vieläkään tuosta pelistä mitään tajua. Vieläkään pelistä mitään tajua, niin tässä on hyvä paikka olla, kun semmoista kavereiden kanssa tekemistä. Aina niin kuin aivan. Näinhän sitä on. Kyllä. Pakes ottaa hyökkää virheen ja ilmeisesti Poikola on huomaa, että siellä on jotain nyt vähän. Joo, kyllä se. Se on pakko ottaa aika lisää. Ja Kyllä. Tosiaan niin kuin alkumatsissa Kouvot sai tuommoisella pikkusella palloskriinillä, ne sai hirveän vapaita heittoja tällä ensimmäisen puolen, ja nyt Korihait vaihtaa noin kaikki palloskriinit. Niin siellä ei tule suoraa vastapallon heittoa. Että vastapallo ei pääse heittämään kolmosia tällä hetkellä. Että jonkinmoista jotain siellä on tehdään eri lailla kuin ensimmäisellä puolella. Ja se oli hassu, kun tietäisi sen, että mitä siinä tapahtui sen kolmannen jakso sen parin kolme minuutin jälkeen. Että niin. Oli hyvä drive päällä. Kyllä. Ja sitten se vaan lössä. Niin. Kyllä me nyt tästä tehdään kakkonen tai mitä tehdäänkin, niin ero saadaan alle 10, joka on henkisesti aika tärkeä. Ja se ei ole sitten samalla tsempillä, niin ei tässä mitään. Tämä neljännes on mennyt meille nyt 8-4. Niin ihailtavaa positiivisuutta. Kyllä mä näen tässä joukkueessa kuitenkin potentiaalia pelata paremmin, mitä me pelataan tällä hetkellä. Ei ole niin huono joukkue, että mitä meillä on 4 voittoa koko kaudella. Sitten on niitä 4 niitä matseja, mikä on hävitty. Pari niistä silloin alkukaudesta olisi käynyt meille, niin olisi helpompi pelata. Joo. Helpompi pelata, hiukan pystyisi olemaan enemmän niska pystyssä. Totta. Jalonen ja Kofi ja Peltakankalle. Siitä pano pistä sisään. Noin. Kyllä. Hyvä. Nyt ollaan siellä alle 10 pistessä. Joo. Voi kun mä toivon, että sä Heikki olisit oikea. No mutta kiva. kyllä. Ja nyt on sit Pohi tuli mukana. Ja kyllä. Ja 6 minuuttia kuitenkin peliaikaa. Niin. Siellä on Buckles ja Holloway kokeilee, että kumpi. Tossa mä näkisin, kun Johnson tulisi tuolta äskestä, olisi tullut suoraan laidasta apua, olisi vaihtanut tuon Emmanuel Hollowayn kanssa pelaajaa, niin olisi saatu ehkä pikkusen isompi siihen puolustajaan. Joo, olen sitä katsonut, että taas se, että kun ei ymmärrä, niin että mikä se olisi se, että ei ole niin iso juttu nopeasti vaihtaa puolustajaa, jos pallo on toisessa laidassa. Kyllä, triple switchaa niin sanotusti. Ja se oli eturauta, että Johnson ja siitä vastaan taas. Manu on pallosta huoli. Ja mistähän ei uskaltanut heittää. Ei ollut kyllä kavereita tai omia levypallossa, mutta nyt on Mikola. Ja Manu kokeile. Ja se on lähellä. No niin. 5 pistettä ero. Me saatiin joukkueen herättäjä. Panu Peltokangas. 2-3 siihen. Ja ero 5, hei. Tässähän kyllä, kaikki mahdollista. Nyt on ihan ympäripyöreä peli tällä hetkellä. Nyt on ja nyt lähtee kaalmonen. Ja siellä hiukan itseluottamusta horjutettu, niin noi heitot, mitä olin puhetta, että kun yleensä vaan tasottuu ne heittoprosentit. Joo, ja tää oli 53% kolmosheittäjä Kafi, niin pisti ohi. Tässä on nyt peli vähän eri luontoinen, niin heti on vaikeampi heittää. No ja Mikko pistää ja siitä sisään. Oi. Ja taistellaan hienosti. Kyllä, nyt taistellaan. Nyt on tekemisen meininki.
Manu, lähteekö pyörittämään? Ehdottaa. Nikula nosti molemmat kädet jo. Joo. Ja sit Johnson korille. Ja pelto. Nyt. Siinä on vaikea sanoa, että oliko just. Siinä oli pari kättä. Kyllä. Pari kättä siinä ja jaha, Holloway vaihtoo ja Alanen kentälle. Jaha, Holloway on neljä virhettä, niin varmaan sitä varten. Buckles vaihtoo ja tuli kentälle Pletcher. Kato, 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 kun ottaa kädellä. Ja nyt Mikko pistää siitä sisään. Kyllä, ja ollaan kahdessa pisteessä. Hyvä, no niin. Poikola ei käytä vielä aika lisää. Ei. Kyllä rupeaa rumpu hakkaamaan täällä. Ja kyllä, ja koko ajan vaihdetaan kaikki screenit. Tää toimii tällä hetkellä, että tota. Oi, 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 oi. Joo, selvä virhe. Joo. Ja osuu heittäjää vielä heitto käteen. Ei taida tulla heittoja kyllä, taitaa tulla sivuja. Heinonen piteli kyynärpää täältä. Joo, joo. Noniin. Enpä olis tähän niinku heti lähtenyt silloin, kun alkumatsi näytti niin. No ei todellakaan. 14-4 mennyt tämä neljännes meille. Kurihalle, että koko ajan vaihdetaan kaikki. Ai ai, nyt taas. Toi on paha aina, kun pääsee keskustaan. Ja Johnson levypallo. Mutta saatiin nyt. Onneksi kyllä ei tullut mitään. Keskustaan ei saisi koskaan päästä. Päätyrajasta pääsee kyllä apuun. Pääsi Jalonen. Ja hyvä sitten syöttö. Miksu. Ja Miksu päättää. Oi! Ai, ai, ai. Tässä on nyt Kouvojen paikka. Jaha. Ei tainu olla väärä screen. Nyt no, on vähän eri mieltä. No, se on tota, no, noin, niin, puolustajan, Luosmaan puolustajan vika, koska Mikko, ei kun kuka siinä, Aapeli Alanen jäi siihen, että se Luosmaa taisi olla kyllä ihan paikallaan no, siinä. Että näytti siltä, että olisi nyt. Että se oli nyt vaan puolustajan moka, että se osui noin pahasti. No, näitä sattuu. Joo, näitä sattuu. Näitä sattuu yhdessäkin Vilpas-matsissa samalla kantaa ja nyt jätän jalan. Oho. No niin, no, ja nyt ei, mitään, siitä kolmonen vielä sisään. Ei, ei. Hyvä yritys kuitenkin. Nyt näyttää siltä, että Osku Heinonen laittaa kolmosta kohta ilmatuolta. Aha. Mulla on tämmönen aavistus. Joo, joo. Nyt taas Mikko ja Johnson vaihtais tässä näin. Johnson olisi vähän no, hereillä kyllä tuolla, tai Miksu vaihtaisi, joku vaihtaisi, mutta askeleita. Joo. Kyllä. Siinä taas Mikko nousi ylös ja sieltä tulisi vähän isompi tuohon Luosmaan eteen, niin olisi ollut helpompi. Ei olisi ollut niin iso mismatchi, niin tota, no, ei se mitään. Ei tullut korja, pääasia. Näin on. Jalosen Mikko vaan huilaamaan ja Holloway Manulle vähän virtaa sieltä penkiltä. Kyllä. Neljällä virheellä tosiaan. No nyt pitää pääsee Johnson. Ei. Johnson tälle. Jaha, hyökkäysaika ei lähtenyt tälle toimimaan. Periaatteessa Johnson saattaa olla tuossa äsken hiukan oikeassa, kun virhettä pyysi, mutta joo, menee sitten taas niin kuin tämän matsin sisäisesti. Niin. Joo, se menee ihan ok, mutta toi, siinä oli ehkä Osku Heinosella pikkasen tota, oikea käsi otti niin kuin pikkasen tuosta kyljestä vauhtia pois Johnsonilta, joo, että sinänsä. Ja tuolta Johnson oli niin kuin tulossa korille päin, niin Heinonen hienosti niin siirsi hänet tuonne levyn taakse. Niin, että niin, että se on vähän siinä ja siinä, että nyt onko kova heitto se. Kyllä. Suoraan alas kriinistä. Fletcher ja sitten ollaan taas 5 pistettä Kouvot johdossa. Markus vaan on ollut pitkään vaihdossa. On. Onko ollut tällä puolella? Kävi silloin tota, hetken aikaa oli. Joo, en tiedä sitten onko vaivaa tai jotain. Pääseekö Manu ohi Pakolsista? Ei. Ai jaa, pelialainen kyllä. Ai. Siinä sanoit Hirvoselle, että mene sä tonne, mä joo, tästä toiselta niin, puolelta. Röyhkee, suoraviivainen ajo, kyllä. Hyvä harhautus, hyvä harhautus oli. Ja kato kaveri, kun heittää, mutta nyt ei mennyt enää tuosta. On muuten, lähtee Pletcheriltä heitto niin kuin Saaristo Heikiltä. No se on vähän niin kuin. Jui, kato ja taistelee. Oi, no nyt on tuommoista asennetta olisi. Ja nyt on Johnsonilla siellä ja pallo vaan. Ja Miksu pistäpä sisään sen. Panu aika hyvin siellä mukana. Ai. Oh. Ai, ai, ai.
Kyllä tässä nyt koetellaan. Tässä mutta alkaa kivan näköistä. Pulssi nousee ja niska vetää jumin tällä. Pistetään niin vähän kroppaa likoon ja tää on tämmöstä oikeanlaista no äijämeininkiä. No, tässä ei ole nyt oikein jälkeäkään siitä, mitä pelattiin esimerkiksi toisella tyypillä. Joo, näinpä. Aika hyvin antaa. No nyt. Tuomarit antaa kyllä pelaa tosi kovaa. Joo, tässä, joo. Niin kuin, siinä tota riistoon lähteminen, riistoon hakeminen, niin tota, siinä maksoi kyllä hinnan, että pääsi Kafi aika kivasti keskeltä heittämään. Johnson pallon kanssa. Ja nyt taas. Jo. No niin, siinä olisi yksi puolustaja pois. Isolta mieheltä kovaa pelimiehen suoritus vielä pistää sisään ton, niin se olisi ollut hieno. Nyt tulikin 7 no, sitten niin, ero. Oli muuten Panu vielä pallossa tossa kiinni. Oli. Mutta silti Appleby. Kyllä. Hiukan Kouvolassa on helpompi hengittää tällä hetkellä. Kyllä. Varmaan sielläkin hiukan mietitytti tossa, kun oli 2 pistettä eroa. Joo, ja oli vielä, eikö siinä ollut vielä vapaa kolmonen meillä siinä, niin olisi ollut kyllä hyvä tilanne. Mutta tota. Joo. No ja jos tämmöiset tilanteet jää voimaan tossa sitten, kun 1.5 minuutin päästä peli on loppu, niin jää hiukan sentään parempi fiilis tosta. Ehdottomasti, että ja sitä mä oon kaivannut tässä näin, koska nyt alkaa oikeesti, voi suoraan jo sanoa, että Korihat joutuu karsimaan. Niin sinne ei tommosen 13 pelin tappioputkella ja semmoisen lamantuneella ilmellä ei kannata siis lähteä. Siellä käy kylmästi, siellä tulee divarissa voittava joukkue, vaikka on hävinnyt just finaalit, niin kauden mittaan on oppinut voittamaan matseja, niin siellä tulee tosi vaikeita, että nyt tarvitsisi saada semmoinen iloinen ilme ja semmoinen energisyys tuohon touhuun. Niin. Ja tollainen tsemppi, mitä Manullakin äsken tuossa, että siellä pyöritään lattiassa, mutta ei päästetä palloa karkaamaan, niin semmoinen kun näkee hyvillä junnuilla. Kyllä. Sen, niin kuin, joskus, että ei koko aikaa mennään ja joo, taistellaan kyllä joka pallosta. Että kyllä. Sellaista. Edelleenkin Kouvot heittää vahvasti kakkoset 71%, 28/23. Alkaa mennä vähän ohi, niin tää peli on tasoittunut sillä, mutta tuota, katsotaan. No sit on Miksu Opa. Oi. Erittäin hyvä syöttö tuossa. Nyt on Fletcher aivan vapaan. Ei kukaan huomannut Hirvonen taas. Joo, no. Se oli onni meille. No kyllä. Siinä olisi ollut aivan vapaa leijappi. On semmonen komea donkki siihen. Niin. Joo. Ja nyt on taas Jalonen ja Patuls vastakkain siellä. Joo, mutta Mikko taistelee hienosti eteen, mikä on. Oi, kova heitto Appleby taas. Ja se on 7.50 sekkaa aikaa, että joo, tähän tässä pitäisi melkein saada jo kori tehtyä nyt sit. Niin. Nyt eikö. Nyt on 3 sekuntia. Ja Miksulle pallo. Sisään. Hyvä. Ois mennyt sisään. Kafi teki virheen. Neljäs virhe. Miksu vapareihin ja oletettavasti pois. Miksu laittaa vaikka ne molemmat sisään. 5 pistettä. Kyllä tässä vähän. Joo. Vähän taitaa turhan kova kiire tulla. Mutta kun on kuitenkin niinku on sitä ilmettä, mitä tässä kyllä, on kyllä tarvittu. Ja ei ole lähtenyt areenalta vielä porukka pois. On päällystakin päällä, mutta kyllä, tuo oviaukossa. Siellä semmoinen pieni toive elää kuitenkin. Kyllä, se on oikein. Ja sitten semmoinen reiailus prässi tuohon. Aha. Ai. Tarvitseeko rikkoa jo nyt? Jaha. Haettiin varmaan joukkovirhe täältä tai jotain, en tiedä. No joo. Rupeeko rikkomaan nyt jo? Kyllä sitä nyt sit tarvii ruveta rikkomaan. Muuten se on kohta myöhäistä. Ei ainakaan mun mielestä koittanut, vaan Miksu ilmeisesti niin päätehdä. Mä ajattelin, että vähän. Kai se. No, Siivonen oli lähempänä kuin meitä. Joo, mutta 83% vapaa heittää. Otetaan virhe, joka on heittänyt tässä matsissa yhden 7 ohi. Että tota, vähän veikkaa, että kummatkin on sisässä, vaikka olisi kuinka paineita.
Hiukan on levarit tässä, kun Alpi pistää tasottuneet. 27-34. Kyllä. Tuli se 24 levari nyt kuitenkin. Kyllä, kyllä. Ja sitten se on ilahduttava, että Markus Vanilla on vaan 2 levypalloa, että siellä on muutkin mennyt jossain vaiheessa. No okei, divarissa asia on erikseen, mutta jossain vaiheessa divarissa oli semmoinen, että oletettiin, että Markus hakee semmoinen 15 levyriä ja muut sitten kattelee vaan, kun Markus ottaa ne levypallot sieltä pois. Se aika pitkälle se meni sille. No silloin se meni. Se oli vähän tupla joka matsissa. Joo, kyllä. Mutta joo, en tiedä mikä se. Että ei ole tässäkin yksi niistä päivistä, kun ei ole oikein Markuksen päivä. Joo, ei nyt. Mutta ei on, nyt on muuten Laine Vesku, hei, pisteitä. Vesku ei ole muutenkaan pelannut tänään hirveästi. 8 minuuttia, Mäkälister 7 minuuttia, että eipä siinä hirveästi. Mutta joo, Veskulla on ollut tänään 3-0 ja se yksi levyri ja yksi syöttö, että aika hiljainen päivä. Vähän tulee nämä keskiarvot kohilleen niin kuin Kouvoja vastaan. Joo, niin, aivan. No nyt täältä rupeaa porukka luokuttamaan. Joo. Joo, 8 pinnaa nyt niin paha vielä, mutta niin. Täällä yksi matsi, mä itse en muista mikä se oli. Se oli Lehtosen Jyrin valmennuksen aikana. Niin. Tehtiin jossain, oli joku tällainen 10 pistettä eroa ja ei kauheasti enää aikaan. Niin. Hetkonen, mahdotko sä pelata silloin? Mä tiedän, ei nyt ainakaan tuu mieleen. Joo, niin siinä oli semmoinen, että kyllä otettiin kiinni. Kyllä. Noin. 30 sekkaa aikaa, 6 pistettä. Ja rikottiin, mutta ei. Taas sama herra, vapaa heitto viivalle, vähän veikkaa. Tarvitsisi ottaa 2 toi, pitää niin. Se piukassa, niin joku toinen rikottaisi jotain toista. Niin, siellä olisi hirvonen 71%, joka olisi, tai pakollis 66%, että siinä olisi muutamaa. Sovitaan pakollis. No niin. Helppo se on täältä sanoa, että rikkokaa niitä, kun se on vähän, varmaa työtä tekee kyllä poika. Kummatkin sisään nätisti. Ja sitten 3.5 kentästä. Niin. Ja Panu. Kyllä vielä. Vielä vähän pelailla. Jaha, aika lisää. Aivan niin. Pääsevät tuolta sitten aloittaa hyökkäysalueelta. Kyllä. Viiden pisteen johto. Niin. Eikä siinä räppätä näpeille vaan ja pakolsi. Ja niin. Ja toivoo, että heittäisivät ohi. Eiks ne äsken vähän otti Applebeetä silleen, että ei saanut oikein niinku syöttöä helposti ainakin annettu. Siihen voisi laittaa joku Vesku nyt tähän näin pyörimään sinne. Ketteränä miehenä siihen ottamaan ainakin tämä puolustuksen ja sitten menee vaihtoon sitten, kun tulee ketään nyt rikotaankaan tai jotain. Ja Jaakko ei päässyt tänään kentällä. Jaakko ei päässyt, mutta tulisi nyt voitto, niin olisi kivempi ajaa tonne Säkylä Kasarmille sitten. Sekuntia 30 ja 5 pistettä, mutta Kouvoilla pallo. Joku semmonen unelmat murskaava donkki tohon Kouvoilta nyt. Kyllä. Mistä se Applebee tulee sen pallon hakemaan? Voi tuolta varmaan 3-2 screenin takaa. Ja no niin, otettiin vähän paremmin. Fletcher sitten, jotka heittää 80%. Ei sekään hirveen huono. Mutta vähän kylmempi jätkä. Niin, 2-2 tänään heittänyt, niin katsotaan, jos toinen menisi ainakin ohi. Niin. No, se tarkoittaa, että se olisi 2/3 peli jo tarvittu. Mm.
No ehkä tässä nyt pikkuhiljaa voi ruveta luovuttamaan. Me, jos mä luovutan, niin tota, sä pidät vielä. Mä en niin luovuta vielä. Yllä. Tässä on vielä paljon aikaa. 20 sekkaa on koriksissa paljon. Spencerilla on kunnon keskittyminen noihin heittoihin. Oh, ottaa, kaikki 10 sekkaa vai mikä se maksimi onkaan siinä, niin ottaa omaa aikaa. Sitten tullaan kiireellä, mites? Kouvat ottaa varmaan kolmosta saman pois. Saman tien heitto on vaan. Voi, ei ainakaan menetystä siinä. Nyt tarvis heittää. No niin. Ei niin sisään. Mut ei saada rikkipeliä ja se on. Aha, saivat. Mutta kyllä se nyt taitaa olla siinä. Jaha. Nyt mä uskon, että 0,7 sekunnissa 4 pinna on aika mahdoton. On. Kyllä kiire tulee. Kyllä kiire. Mut Herbertin Miksu plussa miinustilastoissa, niin joo. On 9 plussaa ja Lehtosen Eeron 5 on tuolla joo, edelleen, kun no, pelasi sen, minkä pelasi. Joo, Eerolle nyt jäi toi 5 minuuttia pelattava, että mä antaisin siitä plusmerkkisen saldon kuitenkin Eerolle. Pelasi sen ensimmäisen puolen ja minuutin pitää pelasi hienosti. Mutta kyllä mä sanoisin, että Miksu on meidän onnistuneen tässä matsissa. Että Kouvoista oli noin Apple Pie pakkaus ja Fletcher pelasi tosi vahvan pelin. Että pakkaus heitti siinä alussa, kun Kouvot lähti vähän karkuun, niin otti ne parit kolmoset siihen niin kuin kyllä näppärästi. Joo. Sitten täällä jatketaan. Sun vanha joukkue, että Karhuun vastaan ensi keskiviikkona. Kyllä. Siitä ei montaa kotimatsia enää jäljellä ole.